Suren tulee ulkoilemaan, mä voin ottaa sen. Joo. Mä en viitti laittaa tätä kauhean lähelle, kun se voi pelästyä. No joo. Joo. Tofu menee nyt ulkoilemaan. Joo. Se saa siis ulkoilla ihan mun valjaita. Niin, koska se on niin hyvä. Se on tosi ekspertti. Niin kuin se osaa. Jee! No niin, tää on tosi kiinnostavaa. No niin on, mutta se syö. Mä käyn oikein sille yhden mansikan, ei kun en mä voi ilman toffeita. Voi, kun sä saatat karata, niin mun pitää pitää sua aina näin. Hui. Mut eihän se haittaa, koska... Tai siis haittaa se, jos se karkaa, mut siis... Se karkaa vaan tähän silleen, että se kiertää tuota häkkiä koko ajan ympäri ja silleen Niin. on tossa ja Kun menee ei se sinne. uskalla kauhean lähteä niinku. No niin. Se on vielä niin pikkuinen 40-vuotias pupu. Mut mä laitan tähän nytten musiikin ja me ei puhuta tässä sitten näin. Yeah.